joskus tuota työelämässä silloin vielä oli, ja se oli serkkopoika, se oli mallinnistaminen siellä, jota minä olin työjohtaja siinä, ja semmoisessa hommassa sitten. Ja siellä oli, meillä oli sitten myös semmoinen tuotantopäällikkö, joka, kun me oltiin aina uskovaiset miehet sinne tehtaalle, niin me oltiin aina sen kynsissä sitten, voi sanoa näin, että se aina jos jollakin konstilla koitti saada aika hankalaksi sen elämän. Ja sitten siinä oli auktoriteetti ja johtajan nähden, kun se oli tuotantopäällikkö siinä. Ja sitten se juonitteli kerran semmoisia asioita vähän, joka ei sitten sopinut meille ollenkaan, niin kuin Vilholle ja minulle. Ja siitä tuli kauhean väitös siellä tehtävä. Ja minäkin sitten johtajalle, kun se väitti sitä asiaa, niin mä sitten sanoin, että voi johtaja lopuksi, että kuule, ei se onnistu. Että minä en lähde siihen, että ennen mä lähden tuosta ovesta mäen. Että se ei kyllä käy tämä suunnitelma nyt. No johtaja suuttui siitä niin hirveästi, että tämä se lähti keskenpäin pois ja paiskoi ovia mennessään. Siinä se tuntui, että kun ei täällä enää johtajiakaan kuunnellakaan. Ja täällä on tuttu ainakin Untolle ja joillekin voi olla semmoinen Kallioniemen Keijo. Hyvin semmoinen yksinkertainen kaveri. Asusteli, tai töissä tapahtui tämä, missä me oltiin töissä, niin asuu Ruoveilla. Niin tälle yksinkertaiselle kaverille, niin Jumala puhuu, että lähden nyt sinne töyseen. Ja niin se tuli sinne. Ja se sanoo, että mitä täällä on tekeillä oikein. Että kun hänen täytyy lähteä tänne. Että täällä on jotakin outoa nyt. Mä sitten kerron, että täällä on vähän semmoinen kahina täys sota suurin piirtein käynnissä. Nyt, että jaa. Vai niin. Sitäkö se on? Ja sitten Vilho, serkkopoika, asui jonkun matkan päässä. Mä kävin siellä Vilhon luona, mutta se Vilho ei käynyt koskaan yleensä. Siitä on tullut sen käynyt, että minä kävin siellä, se käy minun luona. Niin tämä Keijo sanoi, että olisi mukava nähdä se Vilhokin ja jutella sen Vilhon kanssa. Ja sitten sanoi, että että tuossa on tuo auto, pitäisi pestä auto, että onko sinä mitään semmoista, millä voisi pestä tuossa pihassa auto. Mä sanoin, on siinä letku, että pese siinä. Ja se rukoili, että se Vilho tulisi käymään. Ja sanoi, että Vilho sanoi, että se oli sitten veikeä juttu, kun se niin kuin tiesi, että hän tulee. Ja se pesi näin autoa tällä tavalla näin. Siinä ja hän tuli sinne taakse, niin sanoi vain yksinkertaisesti katsoi, että no tulithan sinä sieltä. Puhui Jumalalle kanssa, lähdä sä Vilhoon. On se mielenkiintoista. No ja sitten me juteltiin siitä tilanteesta, mikä oli. Ja Keijo jäi yöksi. Se aamulla lähti siitä sitten. Niin sanoi siinä, että ei siellä mitään enää kahinaa ole tehtävä, se loppuu nyt. Että Herra, se on Herrakin. Ja niin oli Herra, Herralakasta. Siellä käyskentelee sellainen Herra, joka määrää ja loppujen lopuksi näitä asioita. Lehtaan lattialla, siellä käyskentelee sellainen Herra. Nyt ja lähti. Me mentiin töihin. Johtaja tuli. Ja oli aivan toisenlainen mies. Noritaan koko juttu. Ollaan niin kuin ennenkin. Ja siihen se jäi. Se oli sillä selvä. Siellä laitettiin piste siihen hommaan. Ja niin jatkettiin töitä entiseen malliin. Se ei sopinut. Ja Herra oli meidän puolellamme. Tällä tavalla tässä.
tässä ja niin, se vaan on sinunkin puolella, kun sinä palvelet Herraa. Se on tehty, tulee avuksi silloin, kun apua tarvitaan. Mutta näin se vaan menee, näitä juttuja olisi kuinka paljon kerrottavana kyllä, että tässä tämä sama Vilho kuoli nyt kanssa erkkopoikasta, että se oli lestaanilaisen, vaikka se oli vapaakirkkoinen itse, niin se oli lestaanilainen vaimosta. Mutta Vilho oli sellainen nöyrä, niin se, vaikka tämä vaimo ei, se oli tosi uskovainen, mutta se oli sillä tavalla määrätyllä tavalla. Niin ei tullut vapaakirkkoisten kokouksiin kyllä, mutta Vilho meni kirkkoon ja sinnekaan, mikä Eevaakin meni, katsos ja tällä tavalla näin. Ja sitten kun oli hautajaiset tuolla ja muistotilaisuus tuolla Himangalla, niin mä en tullut, että minä pääsin kerron Vilhosta. En tiedä, minkälaista porukkaa tämä lestaanilaiset on, mutta olkoon, mitä tahtoo, minä puhun Vilhosta, minkälainen Vilho oli. Enkä niistä sillä tavalla. Ja mä kerron, kun Vilhon usko on tullut. Kun se oli sodassa, nuorena poikana joutui vielä menemään, sitten isä oli ja kolme veljestä oli siellä sodassa. Ja se oli nuori sitten, ja äiti laittoi Raamatun reppuun. Ja pelkästään kanssa, mitenköhän sinä käy, että tuleeko kukkaan takaisin. Ja Vilho sanoi, että se oli aika kova juttu se sotareisu, kun hän tiesi, että miten tässä käy, jos nappi tulee ottaa, niin se on silloin helvetti edessä taas ja tämmöttele miehen. Ja hän siellä taas kävi niin kuin kahdenlaista sotaa siellä sodassa. Ja pojat, samanikäiset pojat, oli nähnyt sen Raamatun hänelläkaan, niin kun tuli tykistökeskitys, se rapaa lensi silmille, niin ne pojat tuli hänen ympärilleen. Ja hän sanoi, että ei hänestä apua ole. Hän tiesi kyllä, että ei hänestä apua ole, että ei hänkään ole uskossa. Niin sanoi, että on sulla kuitenkin Raamattu. Ajattele, mitkä otetaan kiinni, kun tiukka paikka tulee. Ehkä ne on hyviä meille nämä tiukat paikat. Jumala sallii niitä meille. Me mennään muuten miten sattuu. No sitten kun sota loppui, niin Vilho joutui armeijaan, sitten vielä kun ei ollut kerta käynyt armeijaa, kun oli näin nuori poika. Ja sanoi, hän tuli sitten Porista junalla lomalle, ja hänellä oli viinapullo mukana. Sitten kanssa nyt juhlitaan, kun päästään tässä vähän sen näin, jotta pisti sen navetan sinne kivijalkaan tullessaan, kun asema tuli. Mutta olikin kokous siellä kotona silloin justaan samana iltana. Ja kun siellä kuoli saana sattui Vilhoon, kun se ei taistellut koko sota-aika, sitten sinä ja Jumalan puuttuessa ollut, että näin se sattui sillä tavalla ja Vilho teki parannuksen siellä. Se käveli eteen. Ja se kertoi, että hän käveli sinne sitten sen jälkeen sinne navetan kivijalalle kanssa ja sen puolella läväytti sen männyn kylkeen menemään. Mutta siihen loppui hänet ryyppäämiset nyt sitten, jota lääkärikin kysyi sitten kymmeniä vuosia jälkeenpäin, että koska olet viimeksi ottanut, kun sillä jotakin, sitten jotakin tuli tämmöistä, niin semmoistakin kyse. Vuonna 1945 on viimeksi otettu. Niin sanotte, ei se kyllä siitä johdu, kyllä sitten, että tämä sairaus enää. Ja no, piru on kuitenkin olemassa. Ja sen, se rupesi kiusaamaan, kun ei tuntunut siltä oikein mitään, niin rupesi kiusaamaan, että ei sinä mitään uskossa ole kuule. Että sinä pitäisi tuntua semmoista ja pitäisi tuntua semmoista varmaan näin.
Ja niin hän rupesi uskomaan sitä. Ja hän ja hänen nuorempi sisko, vaikka nuorempi, mutta se juttu uskoi, sanoi, että kuule, kyllä sä olet uskossa, kun sä olet ketään elämässä Jeesuksella antanut. Niin se pitää. Pitää siitä kiinni vaan. Mutta hän ei uskonutkaan se Aniaa. Ja niin hän potki kaiket yötä kanssa, sitten kanssa. Niin ja kerran sitten, kun hän oli päässyt armeijasta, niin hän oli pirtissä, nukkui siellä toisella puolella ja Ania nukkui toisella puolella pirttiä siellä. Ja taas hän valvoo siinä, että ei tästä tullut mitään tästä hommasta. Niin sitä ovi aukeaa, pirti ovi ja valkoinen hahmo tulee hänen petinsä siihen vierelle ja nostaa kätensä. Ja siunaa hänet siihen. Ja sitten painuu sitten pirtin toiselle puolelle Anian petin viereen ja nostaa kätensä siellä. Hän katsoi sitä näytelmää. Anja rupesi puhumaan kieliä siellä unissa. Ja sitten se meni ovesta määrin. Ja Vilho sanoi, että sen jälkeen ei ole potkittu. Siihen loppu potkimiset. Ja hän Anjalta kysyi sitten, että tiedätkö sä mitä tapahtui yöllä? Ei hän tiedä mitään. Se vaan unissaan rupesi puhumaan sitä siinä, jotta Anja ei tiennyt yhtään mitään siitä näytelmästä, mutta tällä tavalla tuli hoidettua sitten koko porukka. Siihen loppui tosiaan Vilhon potkimiset. Ei tarvinnut kuvitella mitään enää, että ollaanko uskossa vaikka eikö ole.